nyt on tämmönen uusi sarja tullut. Tämä on Potu taikanurkka. Ja tähän ensimmäinen taikatemppu. Eli mulla on tässä 20 senttinen. Näin. Mä aloitan sen tähän kätteen. Hokkus pokkus. Pilipokkus! Minne hävis? Vittu, siellä se oli! Suussa on saatana se 20 senttiä. Kyllä! Oh, voi emme vielä uudestaan tehdä, niin. Elikkä tuossa. Raha. Tän kätten. Käsi kiinni. Hokkus pokkus. Pili pokkus. Mihin hävis? Raha hävis. Suhussa se oli tuossa. Joo. Tänne on hirveesti tullut sähköpostikyselyt, että just tosta radiohommosta, että vieras, että mitenkäs majoitus ja tämmöset, niin että niitä vieraita pitää sitten niitä, ne on sitten tulevaisuuden juttuja ja todennäköisesti jatketään myös, jos minä otan, niin ne on jotta tuttuja näin ja mutta löytyy kyllä tutustakin, niin kaveristakin, niin varsin mielenkiintoisia personia, että mutta se pitää katsoa sitten ja miettiä, en ole se, mutta lähtökohtaisesti niin en minä tuntemattomia niin ihmisiä omaan kotiin haluaa. Että. Mutta mitä minä suotan tuohon, semmoisen homman minä suotan tehdä, että tuohon saa plangattomat systeemit tuohon mikseriin saa plangattoma mikkisysteemi, eli se tullaan tuohon tullut USB langaton USB tuohon tullut USB palikka ja siihen saa niinku langattavan mikkisysteemi niin minä soitan sillä tavalla, että minä sitten soitan tuossa pihalla voin haastatella siinä voi käydä sitten porukkata lähetyksen aikana ja minä voin niitä haastatella siinä kun sitä kuitenkin sitä porukkata aina lähetyksen aikana tuossa piholla pyörii niin voi siinä haastatella. Jos miettii, että mikä olisi mun optimaalinen hyvä niin kuin pillun kosteus, niin se on just semmonen, että sormilla kun vähän nää hieroo sitä pientä, niin sitä kuuluu semmonen lotina. Sillä ollaan oikeassa niin kuin kosteusalueessa. Se oikein lotissa on sillä. Jos tulee semmonen oikein lotina ja lirinä kuuluu sormen välistä, kun sormia sinne. Ja sitten tietenkin kun kielellä sitten nuolassa on siitä, niin oikein ne mehut purskahtaa suuhun. Ja sitten voi oikein ne naamon pyöritellä siellä ja näin. Ja oikein naamalla pyöritellä voi näin. Ja se on koko naama sinne nesteessä. se on se oikein. Tämmönen kysymys on tullut, että mikä se on se oikein. Se on se oikein. Mutta jos sinä joudut sinne kaatamaan purkin oliiviöljyä, niin silloin ei ole hyvä. Semmoisiakin on semmoisia kuivapillusia akkoja olemassa. Minä olen kerran margariiniakin laittanut. Ei ollut mitään muuta, niin margariinia laitan pillu. Kyllä se sillä rupes luistamaan. Se meni sitten, se oli jotenkin niin semmonen tahmeni. Minä en muista, että oliko siellä. Niin, se oli jotain niin tahmeuvan se pillu, niin minun on margariinia laitettava sinne. No, minä öljyäkin laittanut joskus. mutta. Minä olen tässä vähän tuuminut taas noita nettihuutelijoita ja vihaajia, niin tämän jälkeen ei mennä nettiin kirjoittamaan. On rotkaava, mitä Fottu sanoo. Oi vittu. Ja tämän pätkän kun ne nyt kattoo.
niin saman tien se paksus nakkisormet ottaa näppäimistä eteen. Ja mennään kirjoittamaan johonkin palstalle, että odotko mun mitä vattu sanoo? Vattu sanoo näin! Joo, sillä on lahjoituksena tullut ovaintakseni niin ES. Energy drink. Kiitos vaan. Tuolla oli laitettu ES tänne Jemma. Ja kiitos. 14,000 scrap repairs. 14,000 tuli täytteen tuossa ja eilen ja kiitos tuos niistä tilloista, tuos uusia mitä on tullut tälle taipaleille ja tämähän on vähän semmoista ja tämmöistä välillä, että välillä on vähän semmoista ja välillä on vähän tämmöistä. Ikinä ei voi tietää, että mitä on tulemalla pitää ja näin. Niin ja sittenhän se kato, kun osa porukasta niin ei älyä, ei aina kysellyt, että mikä on se ja missä sinä oot ja missä ollaan ja näin, niin tietähän kun tuon YouTubesta katsotta, niin tiedät tämä tiedot osio, tietoja, niin tietähän löytyy sitten kaikki mitä mulla näitä on, näitä potturadiot ja striimit ja Instagramit ja Vimeot ja Twitterit ja tietähän löytyy kaikki tiedot ja sillä se nyt se puhelinnumerokkihan on tuossa, mutta sehän toimii radio, niin kuin radion numerona kanssa ja tuossa on vähän tietoa kirjoitettu mikä minä olen, eli jaahopiehän minä olen ja näin ja näin poispäin. Sieltä löytyy kaikki semmoista nippelitietoa ja näin poispäin.